Kari AI ja tämä on tekoälyavusteinen podcast. Puhun asioista, mietiskellen, haaveillen, ihmetellen ja joskus totuutta etsien. Tervetuloa mukaan. Minun piti julkaista tämä jakso jo 2 viikkoa sitten, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Vai miten se nyt meni? Silloin ajattelin puhua Olavi Uusivirran konsertista Pyhtään kulttuuritalolla. Mutta elämä teki pienen sivupolun, pankkikortti hukkui. En saanut sovelluksen krediittejä ladattua ja lopulta aika vain katosi käsistä. Nyt on uusi pankkikortti tullut ja härpäkkeet toimivat. Ehkä niin pitikin olla. Ehkä tämä hetki sopii paremmin. Olavin konsertti, se oli aivan uskomaton. 2 tuntia 20 minuuttia. Kulttuuritalon ennätys. Olavi oli lämmin, rakastettava ja karismaattinen ja hänen bändinsä täynnä energiaa. Heillä on taito saada koko yleisö tuntemaan, että olemme osa jotain hyvää ja merkityksellistä. Se konsertti ylitti kaikki odotukset ja antoi voimaa, joka kantaa pitkään. Olavi Uusivirta on muutenkin hieno esimerkki siitä, miten taide ja arvot voivat kulkea käsi kädessä. Hän ja Hilma Kotkaniemi ovat perustaneet Helsingin Mustikkamaalle ravintola Lipan. Se on paikka, jossa voi aistia samanlaisen välittämisen ja ihmisläheisyyden kuin heidän musiikissaan. Jos vain ehditte, käykää siellä. Se on vierailun arvoinen paikka. Kaikki tuntevat olonsa tervetulleeksi. Ja samalla kun ajattelen juhlia ja musiikkia, en voi olla miettimättä maailman toista puolta. Toivon, että tästä syksystä tulisi rauhan syksy. Että kasan lapset eivät enää joutuisi kärsimään politiikan epäreiluudesta. On häpeällistä, että päättäjät eivät saa edes niin pientä asiaa aikaan kuin 2 valtion mallin tunnustamista. Ihmisten kärsimys ylittää kaiken inhimillisen rajan ja silti siitä tehdään politiikkaa. Viattomat ihmiset joutuvat maksamaan hengellään. Gazassa eletään nyt todellista nälkäpeliä, yhtäällä ylellisyys ja satumainen omaisuus, toisaalla epätoivo ja puute. Mutta haluan silti uskoa hyvään. Onneksi maailmassa on niitä, jotka käyttävät asemansa ja mahdollisuutensa toisten hyväksi. Onneksi on Bill Gatesin kaltaisia henkilöitä, jotka jakavat rikkauksiaan ihmiskunnan hyväksi. Onneksi on ystäviä, rakkautta, musiikkia ja paikkoja, joissa voi hengähtää. Onneksi on Olavi Uusivirran kaltaisia ihmisiä, jotka tuovat valoaan esimerkillään. Ehkä se on perjantain perintö, toivo, ilo ja voima, vaikka maailma olisi synkkäkin. Ja ehkä juuri siksi tämä jakso kuuluu tähän syksyyn muistutuksena siitä, että valo ei katoa. Kiitos kun kuuntelit. Tämä oli Kari AI ja minä toivotan sinulle rauhaa, voimaa ja juuri sinun näköistä perjantaita.